Dadiin, tervetuloa jatkamaan The Forestia. En nyt muista mikä osa, mutta mennään jatkamaan. Meidän ovi on rikki. Mitä mä oon riehunut täällä? Mutta joo, kun siellä luolaan ei oikein kannata mennä, niin mä mietin tässä, että meillä on tää ihme härpäke, tämä. Ja tällä pystyy kiipeä kallioita pitkin, joten mä ajattelin, että jos mentäis tänään tutkimaan. Ja mentäis vähän korjailemaan, siis ei korjailemaan vaan kiipeilemään kallioita pitkiä sille siistii. Täällä on telttoja. Paistiin pannu, no se mulla on jo. Miksi ei voida tätä makuu, tai no en mäkään haluais veristää makuupussia, jos totta puhutaan. Ja siinä ei ollut mitään, voi kökö. Mä olisin tahtonut jotain aarteita. Wow. Tässä ei voi sanoa mitään muuta kuin wow. Mitä täällä on tapahtunut? Sinne ei niinku pysty tippumaan tai mitään. Mä olisin vaan halunnut kurkata sinne. Wow. Sinne ei pysty menee. Anteeksi, mitä? Okei, näissä kivissä on joku reuna. Aa, minkä takia tonne ei saa mennä? Se on näkymätön seinä tässä kivessä. Aika outoa. Ne salaa meiltä jotain. Voi joku kuvaisi tätä meidät tutkii, mitä siellä on. Voisin käyttää tätä mun lelua ja mennä vuorikiipeilemään sinne, mutta no. Ei pysty, niin ei pysty. Kaunista, sanon minä. Todella kaunista. Joo, tossa on se ihme reikä, mitä ei pääse tutkimaan. Se on aika sääli. Mä oon saatu tietää, mitä siellä on. Mut se ei päästä tästä alemmas. Ei päästä. Mulla on aika hieno rannekoru tai jotain. Se on niin hieno, että lehdekin on kuihtunut siitä pois. Cool. Ehkä me kokeillaan sitä toisesta kohtaa kiivetä, kun äskeisestä kohdasta ei oikein. Noin. Tää on cool! Me kiivetään kalliota pitkin. Oh my god, se oli cool. Voiks puuhun kiivetä? No, mä nyt epäilen, että tällä ihan kannattaa ruveta hakkaamaan puuta. Tää ei oo kirves. Tää paikka näyttää yöllä pirun kauniille. Mä en tiedä, muista näyttää ihan samperin kauniille, jos ei laske noita ulkomaan asukkeja. Tää puu on kaunis. Sitä voi kävellä läpi. Peli, please. Nää puut. No ei kai siinä. Kauniita puita, mutta niistä voi kävellä läpi. Mä enkä tajua, se kiipeilyjutulla pystyy kiipeen kallioita ja hakkaamaan puita. Mutta sillä ei... Sillä ei pysty tappamaan elukoita. Mikä? Tuolla on jotain. Mitä noi punaiset on? Jotain pensaita. Mä katson, että jos on jotain telttoja tai pelastusveneitä, mutta... Ne on vissiin pensaita. Onko ne jotain arvokkaita pensaita vai onko se jotain turhia muuten vaan eri värisiä? Siinä on lunta. Hyhyh. Eikö yhtään kaipaa lunta? Mikä toi? Mik? Villisika. Cool. Cool. Siinä on toinen. Siinä oli toinen.
Nam nam, meillä on paljon ruokaa tätä menoa. Kolmas villisika, okei. Mä en nyt tiedä, kannattaako mun tappaa sitä. No aika vihasia. Onko mä niiden reviirillä? Täällä on varmaan jotain siistiä, kun täällä on uusia vihujakin. Tai no, vihuja, ruokaa. Tää näyttää kauniille. Ihan pirun kaunista. Okei, täällä on paloteltu joku. Mikäs tämä on? Tää näyttää vähän perhoselta. Tää rakennelma. Aika taiteellista. No, kiivetään ylös. Meillä on sitä varten tämä vempele. Onks me tosissaan, että sä annat kiipeilyvälineen ja sä et pysty kiipeilemään? No tää oli pettymys, mä oisin tahtoo vaan kiivetä tonne ylös. No nyt niin, päästiin. Aa, nyt mä ymmärrän miksei sinne pääse kiipeämään. Tää on enemmänkin tämmönen koriste, eli siellä ei toisin sanoen varmaan oo mitään, mut mennään nyt tutkii. Vaikka tää näyttää pahasti siltä, että mä tuun tippuun täältä läpi. Pahimmillaan. Okei, okay. Just tätä meinaan. Ehkä sinne ei olisi kuulunut mennä. Miten te löysitte mut? Mä tipuin maan sisälle. Okei. Okay. Tää on tää sama, mistä mä oon tullut aiemminkin ylös. Miksi ne vie mua syvemmälle? Mä en niinku sitä handlandeeraa tässä. Jos ne veis mut sinne luolaan, niin en mä pääsis sieltä näin helposti ulos.